6. Eli Ukkas Patola on ottelu numero 58. Kari Pärnä tarttumaan vastaan Asperi Väliaate yhdistelmän kivi. Matto 1. Joo, nyt mentiin niin, että Matolle 157, se oli ihan oikein. Matolle 157, numero siellä on Tapio Halminen yhdistelmän kivi. Vastaa Ville Halonen, myöskin yhdistelmän kivi. Seppo ei edes kattonut tätä matsia. Uusit mun maakuajat osa. Maku ei noin pystyssä. Hyvä. Ota happi Maku. Nosta! Hyvä! Hyvä. Ja matka 3. Siellä oli päivän ensimmäinen. Justiin loppua.